mainostukseen ja etenkin TikTokkiin. Me kaikki sanotaan TikTokkiin ainakin meidän ryhmästä. Mä en tiedä, että kaikki tietää mikä TikTokki on. Ja me nähtiin tosi paljon potentiaalia siinä, koska se oikeasti niin moni nuori, ainakin nuori, niin katsoo sitä. Ja sit niin me mietittiin, että niin kauppakeskuksella voisi tehdä oman TikTokin. No ei nyt, sit voisi tehdä niin oikeasti sellaisen niin älä mee minä. Mutta ei silleen niinku, se niinku, että niin et kauppakeskus tunnettaisi siitä TikTokista. Okei, toi on niinku just se, joka tekee niitä TikTokia toimesta. Ja siinä voi tehdä tosi viihdyttäviä hauskoja klippejä. Se on niinku meidän idea tässä, mitä me lähdettiin hakemaan. Nyt mä nyt vaan sanotaan, että se idea on niin periaatteessa saada nuoria, etenkin nuoria koulutuksia kaupunkeskuksia, jossa on melkein joka ikinen nuori käyttäjä TikTokia ja katsoo selalle. Ja jos siinä on se ongelma, että nuoria tarvitsisi sinne, niin sit sen kautta se niitä saadaan sinne. Ja siinä se on. Niin, tämä testaaminen. Niin me niinku tehtiin TikTokki ja sitten me testaa sitä, niinku julkaistaan sen niinku tililtä, me katsotaan paljon katsoja siitä tulee. Ja sitten toinen niinku, siis, hyvä tapa testata on niinku, sponsoroida joku niinku, ei niin iso, mutta ei niin pieni. Siis katsoa, niinku, miten se menee siitä, paljon katsoja tulee, onko kukaan oikeasti kiinnostunut siitä. Niin siis joku niinku TikTokkaaja, joka on tunnettu Suomessa. Niin joku mainostaa sitä sen oman TikTok-tilissä, että hei, et, tää kauppakeskus on niinku tällainen juttu. Niin. Siis toi, tietysti mikä on TikTokia? Joo, eli se tietää, että niinku pari sekunnissa, että niinku, sillä saa helposti katsoja, että niinku, helposti voi tulla niinku, vaikka 10 000 tai ainakin niinku, 1000 voi, niinku, se on ihan mahdollinen. Niinku. Niin. Joo, sitä no meidän tiimi, ihan hyvä tiimi oli. Aluksi oli vähän vaikeaa. Vähän erimielisyyksiä oli tossa. Mut kyllä sit siitä meni tota. Kyllä lähti ihan hyvin rupaan. Niin. Kyllä mä veikkaan, että me niinku lopuksi niinku kaikki tuli yhteisymmärrykseen. Ja sit niinku kaikki rupes niinku kehittää tätä ideaa. Niinku puhuttiin erittäin paljon. Tehtiin töitä niinku joka tunti niinku ja muullonkin. Jos me saadaan toteutettu tää hyvin. Joo. Mm. Mä uskon, että saa tosi helposti toteutettavissa ainakin meidän lukijoille, koska eikö ne meidän lukijoille, jotka pyydettiin sitä somea yllä? Joo. Niin niille vois laittaa, että tehkää tollanen, että kattokaa mitä siitä tapahtuu ja vois pyytää tai tekee hauskoja videoita sinne ja katsoa mitä se homma lähtee liikkeelle. Eikä siis ihan realistinen idea, ei siellä mitään isoa budjettia tai jotain. Tuollainen konseptihan on toteutettu jo yhdessä kauppakeskuksessa. Me löydettiin TikTokista, koska on kauppakeskus, jota me tehneet. Ja tiedot, että meillä ei ole ihmeellisiä olla, mutta silti loimi parista tykkäystä. Ja ne siis kattojamäärätkin nousi. Kyllä. Vaikka ei ole piirteet. Ja se ei ollut mitenkään ihmeellistä. Se oli vielä niinku, jossain ihan Keski-Suomessa. Me katsottiin niitä TikTokia, mun mielestä ne oli aika niinku, oikeesti ihan paskoja. Et ne ei ollut yhtään hauskoja, ne oli ihan järkyttäviä. Ne ei ollut parantunut siihen yhtään. Jos Granin kauppakeskus tekisi tota, niinku erityisen TikTokin, niin jotenkin tosi hauska tai tosi outo tai tälleen, niin se saisi tosi paljon tykkäyksiä ja silleen se levisi. Kaikki vaan lähettäisi toiselle ja tälleen nauraisi sille. Näin. Ne saattaisi niinku, tulla käymään siellä katsoa, että minkälainen tämä oikeasti on. Ja sit niinku silleen saa sitä näkyvyyttä helposti. Kiitos. Hei, pysykää siellä. Mä voisin vaikka sanoa nyt ekaksi sen verran, että mä tykkään siitä, että te niinku lähditte rohkeasti tuollaista tavallaan sitä teidän omaa ideaa vetämään ja tavallaan, että jotenkin että teidän tiimi niinku jotenkin jotenkin sai, ekanakin, että teillä on noita, niin kuin, että te olette katsoneet, että hei, tää muualla on tällaista samanlaista, se toimii, te pystyisitte itse parempaa, että siinä on jotenkin hyvä sellainen, niin kuin, että olette hyvässä semmoisessa lähtökuopassa.
Mutta mä vitsi, mä toivon, että olisitte tehnyt niitä TikTok-postauksia siellä ostarilla. Että te olisitte ehtinyt tehdä niin kuin vaikka viikon joku prokki, että sieltä oikeasti, tai testata oikeasti, että se olisi ollut ihan mahdollista, että voi että nyt äkkiä postaamaan ne TikTokin niitä juttuja. Että te ette nimittäin, teittekö te? Tai se on myös kysymys. Kyllä me tehtiin muutama, mutta mä en näytänyt niitä. Okei, eli te kokeilitte sitä? Miksi ne oli huonoja? Tai mikä siinä oli se, mitä te opitte siitä? Se oli prototyyppi. Siinä on vielä vähän kehittämistä, jotta näyttäkää se. Olisi ollut mahtavaa nähdä. Se oli aika hauska. Joo. Tuli säädikin näin kysymään. Onko teillä itsellä sellainen olo, että teillä olisi halua itse tehdä siis? Nyt te tässä kerroitte, että teillä oli, että olisi joku sellainen somekuru tai että olisi ne toiset, mutta entäs te itse, että ettekö te voisi olla niitä? No, joo, tai periaatteessa mä en tiedä, että nyt nuoret tykkää. Niin. Mikä viihdyttää nuori, niin sitä kautta varmaan saadaan niinku. Niin, kun tässä on muutenkin tuo yhteistyö tämän meidän koulun kanssa, niin mä olen ihan vaikka, että joku ainakin tosi moni haluaisi tää koulusta olla messissä. Niin. Ihan niinku vaan ilmaisesti jopa. No, se on ihan hauska projekti ilmaisesti. Joo. Joo, kiitos. Niin tosiaan. Sinun ei tiedä, mitä on TikTok, mutta mikä se ongelma on? Mä ymmärrän, mikä se ongelma nyt oli. Siinä oli ongelma diaa, niin mikä se on? Siis ongelma on se, että niinku se näkyvyys nuorisolle, että niinku ton kautta niinku kaikki nuoret voisi niinku nähdä. Okei, okay. Se oli siinä isossa kyselyssä, mitä tehtiin, niin oli, että mitä meidän omalle porukalle tehtiin, niin oli se, että sitä koettiin, että se ei näy ehkä se kauppakeskus just nuorten medioissa, että se on enemmän niin kuin, että kun mainostaa sillä ostarin lähellä, mä en tiedä, oliko se kokemus ehkä tällä porukalla, että siellä on sitä sellaista jotakin kadunvarsimainontaa, aivan, mutta jollakin lailla se jää niin kuin sinne ostarille. Okay. Mutta se olisi. Olisin halunnut vain sitä, että kun te nyt sitten, teillä oli jotakin benchmarkkausjuttuja, joita te ette nyt hirveästi eritelleet, mikä niissä oli hyvää tai huonoa, vaan te nyt sitten niin kuin niitä jollakin tavoin erikoisena. Että olisi tavallaan tullut jotain niin kuin esimerkkejä ja sitten myöskin se teidän oma jonkinlainen, niin kuin, mitä te niin kuin haette sillä. Et nyt se jäi vähän niin kuin lillumaan sinne, että idea on ihan varmasti hieno, mutta sitä ei niin kuin viety eteenpäin. No sitä voisi, niin kuin, jos tämä nyt menisi tästä eteenpäin, niin suunnitella vähän paremmin sitten. Ja entäs heti kokeillaan niitä sitten. Niin. Sitten nyt vähän sitten kuvaa niitä ja katsotaan, mitä siitä tulee sitten. Joo, mullekin jäi semmoinen vaikutelma, että se olisi tehnyt just hyvässä alussa.